No niin, morjesta vaan taas kaikille. Meikän on tosiaan Rapsu. Ja tänään pelaillaan NRiä. Aiheena tällä kertaa olisi toi squad building. Mä oon jälleen vaihtanut joukkuetta. Nimittäin, oikeastaan mä oon tässä viimeisen parin päivän aikana varmaan 3 eri tiimiä koittanut. Ja käytännössä se syy, miksi mä oon tehnyt näin, että mä en oo vaan löytänyt toimivaa kokoonpanoa. Elikkä mulla oli tosiaan 99 Datsuk, 96 Crosby tossa joukkueessa. Ja en mä tiedä, mä en vaan sanonut peli toimivaan sellaisella niinku hyvällä ja mukavalla tavalla. Siis oli tosi hyviä pelaajia siinä tiimissä, mutta se pelaaminen oli jotenkin tosi hankala. Mä en tiedä mistä johtuu, en osaa sanoa, mutta pelaaminen ei tuntunut kivalta. Jotenka mä tosiaan päätin myydä sitten Datsukin pois ja Crosbyn pois. Ja muutenkin myin pitkälti parhaita pelaajia pois. Totta kai mulla on tälläkin hetkellä toi mun uusi joukko, minkä mä näytän teille ihan kohta. On erittäin hyvä ja suht kallis myöskin, mutta mä oon nyt koittanut vähän hommaa sellaisia pelaajia takas, mitä mä oon joskus aikaisemmin käyttänyt, mitkä on toiminut mulla. En mä tiedä, mutta hei, pidemmittä puhetta, lähdetään katsoa tiimi. Toivottavasti tykkäätte. No niin, terve taas. Täällä ollaan NRin parissa. Lähdetään katsoa sitä tiimiä. Eli ykköskentät löytyy vähän tuttuja kavereita. Sullivan löytyy edelleen sieltä. Erittäin luotettava kaveri, että on niin nopea ja muutenkin on tykännyt tosi paljon tästä. Mä oon käytännössä varmaan niin kuin viimeisen 3 päivän aikana valehtelematta 3 kertaa myynyt sen ja 3 kertaa ostanut aina sen takaisin. Eli mä oon käytännössä niinku myynyt aina periaatteessa koko tiimin pois. Sitten mä rupeen sen jälkeen vasta kasaan paperilla uutta tiimiä, kun on kaikki pelaajat myytyä. Ja sitten mä aina päädyn siihen lopputulokseen, että perhana, mä haluan aina ton Sullivanin takas. Elikkä sen takia nyt tällä kertaa Sullivan löytyy edelleenkin siellä ykköskenään vasemmasta laidasta. Mike Richards tuttuna kaverina. Ilmaista pelaa joulupakasta, totta kai pidetään sieltä ykkössenttenä. Adam Graves, tää kaveri taas tosi hyvä. Mulla oli aikaisemmin tuossa testissä Gravesi, niin otettiin Gravesi takas testiin, toimisiko tällä kertaa myös yhtä hyvin. Elikkä tommonen ykköskenttä löytyy tällä kertaa. Sitten Pavel Bure, venäläinen taikuri oikeesti Datsukin lisäksi. Tää on niinku semmonen maalinsylki ja maali, siis aivan uskomattoman kova venäläinen. Vaikka venäläistä hirveästi tykkää, mutta Pavel Bure, kannattaa koittaa, erittäin hyvä kortti. Seuraavaksi Linden. Linden on yksi parhaimmista korteista periaatteessa, mitä mä oon käyttänyt koko NRin aikana. Mä aloin miettiä oikeesti tossa eilen illalla, tai eilen itse asiassa yöllä 2 aikaa varmaan suurin piirtein, mä rupesin kasata tätä joukkuetta. Mä oon miettinyt silleen, että hetkinen, että mitä multa puuttuu tästä jengistä? Mä olen perhana Linden, mä en ole käyttänyt Lindeniä pitkä aikaa, sen takia mun pelit ei ole toiminut. Elikkä Linden, erittäin hyvä sentteri, kakkosen sentteri, keskellä löytyy tosiaan tää, ja tää on aina jäljettömän hyvä. Kakkoskentän vasemmasta laidasta löytyy Alexander Nylander, erittäin kova myöskin, kyseinen Jannu, tosi nopea. Sopii tähän kakkoskenttään tosi hyvin, ainakin toivottavasti. Ei sitä sen enempää, mennään kolmaskentän pariin. Nathan McKinnon käytännössä synergioiden takia pitkälti täällä. Elikkä 1T ja TV-synergia antaa tää kaveri ja tosi nopea kaveri myöskin, niin kuin tossa aikaisin mainitsin, että 96 nopeus, 95 kiihtyvyys, niin kyllä sillä nopeudella luulisi pääsemään vihujen pakeista karkuun. Ja kolmaskentän sentteristä löytyy tuttuakin tutumpi Manny Malhotra 92 draftikortti. Elikkä tää on ollut tosiaan ihan NRin alusta asti mulla sentterinä. Vähän vaihtuu aina kentällinen, että välillä se on ykkösessä, välillä se on kakkosessa, välillä se on nelosessa. Ja nyt se on tosiaan päässyt kolmoskentän sentteriksi tonne. Se on tuttu kaveri teille varmaan, jotka olette seurannut mua pidemmän aikaa. Kolmoskentän oikea laita, Bobby Hall on löytänyt tiensä tänne. Speedster ja DD-synergiat löytyy tosiaan siltä kaverilla. Et pitäisi olla tosi nopea, tosi kynävä äijä. Eli tosiaan sillä on 94 kiihtyvyys, 94 nopeus, plus Speedster antaa plus 2 nopeutta. Eli 96 nopeus käytännössä plus Team Wheeli antaa 3, eli todennäköisesti käytännössä 99 nopeus tällä hetkellä näillä mun synergioilla. Neloskenttä, Junnu kentällinen. Täällä löytyy Matthew Barzal, Anthony Cirelli ja Dylan Strome. Erittäin nopeita kavereita, erittäin taitavia kavereita. Mä en oikein tiedä, miten näistä voisi enempää kertoa. Mä tykkään näistä kaikista. Cirelli mä pelotin aikaisemmin laitana, mutta tällä hetkellä kun mä haluaisin saada Cirellin mahtua tähän jengiin, käytännössä mä en noin sen synergioita olisi tarvinnut tähän porukkaan, mutta mä ajattelin perhana, että kattokaa tätä äijä, 99 kiihtyvyys, 99 nopeus. Mä ajattelin, että perhana 90 aloitus myöskin. Niin mä annan silleen, että kyllä mä annan tälle kaverille chanssin. Että jos tää toimii, niin helvetin hyvä juttu. Mutta jos se ei toimi, niin mä ostan jonkun toisen pelaan sen. Simpleästä. Että niin kuin huomatte, mulla on melkein 2 miljoonaa coinsia tuolla vielä. Että kyllä mulla olisi varaa ostaa joku parempi sentteri sen tilalle, jos se ei jostain syystä toimi. Matthew Barzal, erittäin tuttu kaveri. Tätäkin tosiaan viime videossa taisi olla mukana myöskin Barzalin kaveri. Eli täällä on 97 nopeus ja 98 kiihtymys myöskin. Ihan kova kortti kyllä löytyy täältä neloskentästä myöskin. Dylan Strome ei ihan niin nopea kuin nuo muut junnut, mutta vähän parempaa vetotaitoa löytyy ja muutenkin tällainen kokonaisvaltainen kahden suunnan hyökkäys, sanotaanko näin. Mennään pakkeen pariin.
Larry Murphy, Ray Borgue, kaikkein tuntema Ray Borgue. Se on unelma. Unelman täyttymys. Mä sain sen tosiaan tuossa yksi päivä pakasta, niin kuin varmaan moni teistä on myöskin nähnyt sen videon. Larry Murphy itse asiassa. Siinä mä oon muutamat pelit aikaisemmin joskus pelannut. Ei oikeastaan jäänyt mitään mielikuvia, että onko se nyt hyvä vai ei. Ihan hyvät statsit sillä kyllä on. Et se tuli tuohon vähän niin kuin synergioiden takia, että mä sain tuon DR-synergian päälle. Eli ykköspakkipari näyttää tällä hetkellä tolta. Justin Schultz, Niklas Grossman. No niin, eipä näistä kavereista, näkö on ollut tosi pitkään mun tiimissä, Grossman varsinkin, ja Schultz, se on tollanen perusvarma pakki, että se on, siitä on tykännyt tosi paljon, että ei maksa paljon, että suosittelen erittäin paljon kaikille. Mä tiedän, tää on tosi hyvä, pakki. Sergei Joborowski, en tiedä miten toi pitäis lausua. Sieltä löytyy Cale Kagen pakkiparina kolmasesta, tosi nopeet puolustaa tää, 95 nopeus, ja sitten Cale Klaguel on 96, eli tosi nopeet pakit löytyy multa kolmas pakkiparista täältä. Eli näillä pakeilla, näillä hyökkäillä, mennään katsomaan nopea. Maalivahti löytyy Olaf Kolcik täältä tosiaan. Eka kertaa testissä, en ole ikinä ennen aikaisemmin koittanut. Mä en jotenkin näistä heromokeista hirveästi välittänyt, mutta tällä kertaa mä maksoin 95 tonnia tästä eilen yöllä, joten en tiedä oliko hyvä hinta vai ei, mutta kohta nähdään, että osaako ottaa mitään kiinni tää maalivahti. Ja sitten tosiaan Carter Hart löytyy synergioiden takia, tai itse asiassa Team V-synergian takia löytyy tuolta kakkosmaalivahin paikalta. Eli näillä eväillä mennään katsomaan nopeasti synergiat vielä, mitä sieltä löytyy. Dirty Daniel löytyy, että täältä pääsee vähän paremmat kädet vielä näillä kynäilijöille. En tiedä, vähän ehkä turha synergia, mutta antaa olla. Passing Playmaker saadaan vähän parannusta syöttöihin, tai hyökkäyksen tietoisuuteen näille kavereille. Wicked Frister vähän parantaa tosiaan rannareiden tarkkuutta ja rannareiden poveria, eli voimakkuutta. Offensive Juggernaut, sieltä saadaan vähän lämärin kovuutta kavereille. Eli on erittäin hyvä syrki, niin kuin näette, mulla on 11-3. Eli mulla on tosi monella pelaajalla tämä. Tässä viitellä pelaa näköjään löytyy tosiaan tämä Offensive Juggernaut-synergia. Seuraavaksi löytyy Speedsteri, eli vähän nopeutta tosiaan tuo. Se on 9-4. Eli tosiaan mä vähän niin kuin ajattelin, perkele. Mä hommaan mahdollisimman nopean tiimin nyt tällä kertaa, että lähdetään koettamaan, miten se homma sujuu sillä. Ja sitten tosiaan tällainen DR-synergia löytyy, tämä antaa noille kahdelle vähän mailapuolustukseen, taklaukseen, puolustuksen tietoisuuteen ja tasapainoon vähän lisäboostia. Tosiaan joukkosynergioista one-timer efficiency, eli tosiaan antaa kaikille pelaajille vähän parempi silmäkäsikoordinaatio syöttöä. Hyökkäyksen tietoisuutta ja myöskin lämärin voimakkuutta tulee +3. Eli erittäin tärkeä synergia olla. Cycle Game mulla on 5-6, valitettavasti en saanut sitä ihan päälle kikkailtua tällä kertaa. Tape to tape ei myöskään, mutta Team Wheel. Team Wheel edelleenkin sen pelin paras synergia, niin tämä kannattaa hommaa päälle, jos te ette ole vielä sitä tehnyt, koska mä suosittelen, hommatkaa se päälle. Joo, eli tommoset synergiat taas olla tällä kertaa. Joo, mulla on 2 joukkosynergiaa tällä hetkellä. Periaatteessa mä olisin varmaan saanut enemmän noita, kun mä olisin jaksanut kikkailla, mutta tällä kertaa mä en tarvii, tai toivottavasti mä en tarvii. Mä kokeilen tällaista vähän tällä kertaa. 2 joukkosynergiaa ja taas olla 6 noita henkilökohtaista synergiaa, eli 8 synergiaa yhteensä. Joo, ei kai tässä muuta, lähdetään ykkösivari kattoo, että miten lähtee pelit sujumaan. No niin, katsotaan, sieltä saadaan ilmeisesti päivän ensimmäinen vastaan, kyllä. No niin, päivän ensimmäisen peli, sieltä täytyy pysykki. Richards ja Marner löytyy sieltä. Oho, sinne menee. Kolcikin vahva esitys. Eka veto uppo ja Marner oli maalintekijä. No, se oli vähän semmonen taas, että aika helposti lurahti maali tuo. Ja Pavel Bure, siinä on kyllä, se on niin hyvä. Kattokaa millä nopeudella tulee ja laittaa pelin yhteen sieltä. Rinne on selätetty eka kertaa. Come on, tästä se lähtee. Oi, hyvä tontti Nylanderil tossa myöskin. Come on, nyt mennään Sullivan. Nyt on nopea äijä kyseessä. Tullaan pikku käsin sieltä. Jättää vielä alle. Ui, väärälle äijälle. Ui, kun hakee hyvin takatolpalle, mutta ei. Ja Schultz, ihana yritys. Ai, kun pääsee vetää hyvästä paikasta. Ensimmäinen erä takana, 1-1 tilanteessa. Vähän sain hallintaa tossa. Alku lähti tosi huonosti, että eka veto meni Kolsikille sisään, mutta parannettiin koko ajan. Elikkä lievä hallinta oli mulla tossa noin ja
Ei mitään, lähdetään toisen erän pariin. Nyt come on Barsa, nyt sä oot läpi. Come on, nyt tee. Ja Barsa laittaa 2-1. Erittäin loistava katkopuolustusalue. Ja Barsa polkee läpi. Ei vaan rinne tällä kertaa mitään. Vaikka vastaan yrittikin ottaa ite rinteen haltuun tuossa. Mutta loistava maali. 2-1 siitä. Ja Strome laittaa tolppa. Ja Sirelli taas lähellä. Ai ai, ei ihan saa vetoa läpi. 2-2-1 johto. Ihan mun hallintaa tää peli. Siis kaverilla on ehkä pari vetoa saanut maaliin kohti. Ja kaverilla on 5 vetoa, mulla on 15 vetoa. Ihan mun peli ollut tähän mennessä. Nyt vaan pitää oikeesti tehdä se kolmas maali, että saadaan vähän rauhoitettua tätä peliä. Eli 2-1 johto ja mennään vika erään nyt taas. Hulkamoa. Ja Hull painaa 3-1. Erittäin ihan maali. Noin se pitää huolta. Sieltä. Ihana maali. Oi. Ja siellä 4-1 Rickards painaa. Yes. Oho, nyt mä lähti koko pöytä, kun veli kyynär päällä tohon pöytälevyyn, niin kamerakin heilahti ihan kunnolla. Ja siellä lepää 5-1 Kamo, nyt on helppoa. No, joo, tosiaan semmoinen peli. 22-8 vedot, 14 minuuttia time on attack. Katsotaan 3 tähteä sieltä. Nylander 1+2, Schultz 0+3 ja Bobby Haaland 1+1. Eli siinä oli 3 tähteä tällä kertaa. Erittäin hyvät vaikutti tää joukkue. Se oli eka peli, 6-1 voitto. No, olisi se voinut vielä paremminkin mennä, olisi tehty enemmän maaleja. Mutta kyllä mä otan tän. Erittäin hyvä fiilis jäi tästä joukkueesta. Tosi nopealta tuntui, tosi taitavalta. Oli kiva pelaa. Joo, tosiaan 6-1 voitto ekasta pelistä. Oli oikeasti tosi hyvä. Hyvän tuntunut peli, että kaverit liikkui nopeasti, kädet toimi erittäin hyvin, vedotkin oli mitä oli. 6-1 voitto, voi olla tyytyväinen, totta kai olisi voinut vielä vähän mennä paremmin, mutta tosiaan tuli tuossa lopussa sitten vähän, kun kaveri rupesi huutelemaan mulle mikkiä, jota mä rupesin keskustelemaan sen kanssa vähän asioista, mä en niitä pätkiä välttämättä halua tähän lisätä, mutta tosiaan ekan pelin perusteella jäi tosi hyvä maku tästä tiimistä, ei kai tässä muuta, toivottavasti tykkäsitte, meikäläinen kiittää kuittaa, nähdään ensi videon parissa, moi!